Ha! Sillä oli tuolla vitu pöydän alla tämmönen piikki. Se on kyllä pöydän alla. Se on nyt tehnyt pöydän, ei. Se kuoli. Onne tuli. Niinpä tietenkin. Jossakin meni vittu trappiin. Aa! Oh. Yks, vittu, ne on kaikki alakerrassa. Yks on siinä Jaakon luona se trappi. Jaakon alapuolella. Usko, että tää on edelleen yksi. One op 4 remaining. Op 4 eliminated. Mission successful. Hostile detected. Mulla on defu täällä. Edelleen tuolla takana, mutta siellä... En puske enempä. Tuolla seinän takana. Avaa sen paska. Tossa seinä. Tronettaa. Siellä on A-seinällä vielä. Kiva, että susta ei kuulu mitään, en plus se tota vitu impaktista mitään menee A-puolelle. Oho, Drakonelta ammu yks. Lohikäärmeltä. Vittu, tuntuu niinku iso drone. Reloading. Täällä kuuluuko rapinaa? Pika tuolla. Aa, vittu, tuostakin päästä pystyy ampumaan. Tai siinä keskikohdalla räpellä on yks homo siinä ikkunan yläpuolella. Se on Skylightin tyylinen paska. Täällä tuloa Maverickki. Pingillä. En mä pelannu saatana tätä mappia tarpeeksi hyvin. Tuo on ammuttu. Onko niillä Valkyriekami? Target acquired.
mistä vitosta mä. No mä nyt käytän tuohon outreach. Heillä on botti, nonnii. Ei mulla ois ollu muuten haulikko. Siinä on matta, tietenkin siinä on matta. Joku pasko jonkun ole jossakin. On jo samassa paikkaa. Niillä on uudestaan tätä pehmeänä tuo. Landies kommai. Mitä? Mä vittis taas käyttää hard pitchet. Ei mulla oo softia, what the fuck you mean? Onko Adi sulle? No onko mä tällä asialla se? Mitä? Soi. That was not my grenade. Joo, älä lähde siitä. Mennään tuolta ylhäältä. Joo, helvetin hyvä idea. Haetan drone. Ei ainakaan tässä Archivesin puolella ole ketään. Tää on vapaa. Radioruumi on tyhjä. Nice. Parasta tulta siinä. Käytävä kans tyhjä. Ei muuta kuin pistä vaan vittu alas pommia. Kato sä evestä ikkuna. Ei katso kukaan B-saittia. Ehkä mä oon B-lle just. Hei. Yks puoli käytävä. Haastaa enemmän. Okei, ottakaa vaan 40 sekkaa. Puoleks mä saan molemmat? Se on tässä. Nice.